kauppiaat ja ryövärit. Aseta pelialueen nurkkiin 4 mattoa majataloiksi. Merkitse pelialueen keskelle ryövärien luola. 2 ryöväriä yrittää ottaa kiinni kauppiaita. Pelin alussa kauppiaat ovat turvassa majatalossa ja yrittävät juosta majatalosta toiseen. Jos kauppias jää kiinni, hän joutuu ryövärien luolaan vangiksi. Toinen kauppias voi pelastaa vangin. Pelastajan pitää ensin käydä kaikissa 4 majatalossa ja sen jälkeen nostaa merkiksi kätensä ylös ja pelastaa vanki. Pelastaminen tapahtuu tarttumalla vankia kädestä ja saattamalla hänet majataloon. Rajoita aikaa, jonka majatalossa saa viettää määrittämällä tehtävä, joka majatalossa tulee suorittaa. Kun tehtävä on suoritettu, pitää siirtyä toiseen majataloon. Pelaa ennalta sovittu aika tai kunnes kaikki kauppiaat ovat vankeja.